Loam Adventures -ruokaohjelman makumatkalle maailman yrjettävimpiin keittiöihin. Tänään olemme Laosissa ja perehdymme oravain yrjettävään maailmaan. Tämä kurrehan on tunnettu läpi Indokiinan pahanlaatuisesta voyeurismistaan. Kiipeilytaitoineen se hankkiutuu puihin ja sitä kautta korkeiden asuintalojen ikkunoiden taakse, jossa se kyttäilee ja yytseilee sekä kuningasperheiden että korkeiden puolueaktiivien rouvien rintaliivien vaihto-operaatioita. Siksi tämäkin rikollinen on nyt metsästetty. Makeasti oravainen makaa sammalvuotellansa. Ja sieltä se päätyy mennä patoihimme paistumaan. Ja tervetuloa kaikkien pyhimpään. Siinä meillä kärisee kunnon orava barbecue. Mä olen pikku Tiiku, mä olen pikku Taaku, on työnämme ja huuninamme perso. Minkä terhojen vain haku. Mutta tällä kertaa työt ovat loppu, kuolema on tullut ja ruoka on päämäärämme. Ja apukokkina meillä tänään rouvashenkilöt, sisarukset Pui. Pui. Rouva Pui, mitäs meillä tulikaan mausteita siihen? Ping, ping. Ping, ping. Suolaa pelkästään, eli ei mitään maustehässäköitä. Muistakaapa pikku kotikokin ihratynnyrit siellä sohvienne syövereissä. Nyt kynät nurkkaan, ei mitään reseptin kirjoitteluja tänään. Luupatkaa resepti netistä www.madventures.tv. Ho. Ping ho. Ho. Ping ho. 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 Voi meitä TV-kokkeja. Just tuossa sukulan Jykän kanssa juteltiin, että on THC pahasti liottanut aivonystyrät. Unohdin kokonaan kertoa, että tuon ensimmäiseksi tietenkin kaltataan ja revitään ne turkikset mäkkylään, sitten suolistetaan ja sitten vasta asetetaan tuohon halsteroitavaksi. Miten nämä misot aina välillä unohtuu tällä lailla? Voilà! Siinä meillä on valmis ho ping, eli suolaorava, joka on perinteisessä laosilaisessa my hip vartaassa. Nyt. Paskapuheet sikseen. On KSP:n aika. Kumpi meistä, minä vaiko Tuomas, on imaileva tämän oravan sisuksiinsa. Oletko valmis? Olen valmis. Ja ole nyt hyvä. Nyt lähtee. Okei. Okay. Hyvä. Ja lähtee. Yksi. Älä kuseta. Kolme! Nyt mä en tajunnut, että mä voitin. Paljonko vituttaa? Mun mielestä tunnetaan ihan perseestä, että mä joudun syömään, että koska sä oot tommonen kuivan kesän orava, niin sun pitäisi ehdottomasti skruunaa. Sinä vittuilet. Aloitappa kuule kaikista pahimmasta, eli sydän, se on tuolla hiilloksessa erikseen niin pyöräytetty. Mun mielestä on ihan vitun raakaa ajatella, että sä vedät vittu oravan sydämeen. Semmosen niinku metsän kultaisimman eläimen sydämen vittu. Älä puhu siitä nyt. Noniin, miltä sanoo? Sä et tietenkään voi laatata näiden pihalle, mutta... Mä voin laatata näiden pihalle. Sano miltä maistuu, sano miltä maistuu. Sisäili aika paha aina. Tää? Nyt täytyy sanoa, että on kyllä kurrella väkevä veripumppu. Pakko huuhtoo kobriksella alas. Hyvä. Ainainen. No siltä näyttää. Mulla ei sydän taas kertoa sulle sitä, miten hirveältä tää maistuu. Noniin. Syöty. Masentava. Sitten ei muuta kuin barbecue hoon kimppuun. Aikamoista suolalihaa, itse asiassa perusriistaa. Ei paha. Nyt on muuten niin hyvä, että muistuttaisin, että meilläkin Suomessahan oravan metsästäminen on ollut perinteinen kalevalainen tapa. Kolkkapojat jo nuolineen jahtasivat niitä oravia saadakseen nahkasta, sitten pientä pesämunaa ja käydäkseen sitä oravan nahkakauppaa, kuten kaikki te, jotka ette nukkuneet historian tunneilla, tiedätte. No niin. Siksi ehdottaisinkin, että te hyvät katselijat, tiedän hyvän paikan Helsingissä Seurasaaren kotiseutumuseon saarella. Siellä näitä oravia parveilee ja pöllöilee ja piruilee niissä puissa käpyjä saatana keräillen ja ei muuta kuin seurikseen varsijouset tänässä. Siinä on pää, kop kop, tosi on. Kai tiesit, että täällä on semmonen lintuinfluenssa-tyyppinen juttu, joka tulee orava aivoista. Älä viitsi selvittää, mä otan oravat nenän pois, helvetti. Se nimi on orava ripuli. Luupatkaa oravan nenää, puraisen sen nyt. Vittu mä väännän sua nenästä. Orava ripuli. Noni. Hyvä, pelkät chiaraimet mullottaa sinne. Noni, eikö vedä koko pää?
koko vitun pää. En mä pysty, se on ihan luinen. Se on hirveen täynnä kaikki hampaita. Hei, kamaa, en mä syö hampaita. Kyllä mäkin joudun syömään hiiren pää, kuten muistat, joten anna mennä. Noniin, anna mennä. Hyvä. Nyt on hyvä meininki. Nyt on hyvä meno. Anna mennä, järsi sitä. Arvo, kun mä näen ne aivot. Oho. Noin snadit aivot, silti se ymmärtää keräillä ja hamstrailla kaiken näköistä. Imessä, imailessa. Nyt loppu oikeesti tunna, hei nyt ei pysty enää. Ei, totta kai se vedä. Vedä siihen kerta kielon päälle, vedä vähän häntää päälle. Anna mennä. Onko pakko? Anna mennä nytte. Tää on tosi noloa nyt, jengi on, tiedät sä, tsiikaa tos nää vittu ihmiset, jotka on tehnyt tätä näin. Tell them that I like very much, but this is acting for the camera. Yeah, please tell, yeah. No, this is no nothing offensive. I like very much, good. Niinkö, oliko totta? Kyllä, pieni valkoinen valhe pääsi lipsahtamaan. Noniin. Hei, mä pystyn vetämään tätä päätä, tajuut sen. Sun on pakko vetää, vedä sitä nyt. Anna mennä nyt. Hei, vedä se nytte. Anna mennä nyt, vielä kerran lähtee. Toisilla on narsku, ne leukaluut siellä, pitkät hampaat, millä he järsii. Yritä se. No, mä yritän koko ajan. 2, 3, nyt. No niin. Mennään tuonne käymään tuolla nurkan takana. No ei, hei. Joo, mennään käymään. Tuu tänne näin. No niin, miksi? Mä etten oo nää, tuolla. No, hei. Hei. Huiska hännän häntä. Huiska häntä, mutta tota suosittelen erityisesti kaikille teille, jotka haluatte sinne sunnuntaiotoleen kiekkomatsin tiimellykseen vähän etnisempää purtavaa. Itse asiassa tämä on ihan hyvä, ainoastaan pää tuotti vaikeuksia. Suosittelen oravia erityisesti teille, hyvät vuorineuvokset siellä norsunluutorneissanne. Unohtakaa jo pikkuhiljaa ne rapuillalliset nokkelineen kolonialistisine laululeikkeineen ja siirtykää perussuomalaiskansalliseen oravapaistiin. Ja akvaviitin sijasta suosittelen koobraviinaa siinä. Nilviäisen tai mikä tämä selkärangaton matelia nyt onkaan ja pontikan jalomaku yhdistyvät. Ja ei kun mäsäyttämään.